Tämä on kertomus Nalle Puhista, ystävää etsimässä. Voit seurata sitä itse kirjastasi. Aina kun on aika kääntää sivua, kuule tämän äänen. Aloitetaanpa. Erään kultaisen kesän viimeisenä päivänä oli poika ja karhu. Poika oli nimeltään Risto Reipas ja pullea karhu oli nimeltään Nalle Puh. Yhdessä he kokivat monia suuria seikkailuja paikassa nimeltä puolen hehtaarin metsä. Mutta suurin ja ihmeellisin seikkailu oli vasta alkamassa. Kesän viimeisen päivän jälkeen oli lasten aika mennä kouluun. Risto Reipas Parka ei tiennyt, miten hyvästellä Nalle Puhia ja muita ystäviään, joten hän sanoi: jos ikinä on huominen, kun emme ole yhdessä, sinun täytyy muistaa tämä. On. Ja mikä se tämä on, Risto Reipas? Olet rohkeampi kuin uskot, vahvempi kuin luulet ja älykkäämpi kuin tiedät. Tuohan on helppoa. Olet rohkeampi kuin Esko, karhempi kuin kuulet ja älykääpiökin käy. Vai oliko se näy? Ei hassu karhu. Kun Nalle Puh seuraavana aamuna nousi ylös, hän löysi hunajapurkin ja viestin Risto Reippaalta ovensa edestä. Koska Puh ei osannut lukea, hän vei viestin ystävälleen Pöllölle. Vaikka viesti oli yltäpäältä hunajassa, Pöllö ryhtyi tulkitsemaan sen sisältöä. Hyvä Puh, se alkaa. Huoli minusta. Minä menen kauas pois. Apua! Ja kirjoittaja on Risto Reipas. Risto Reipas! Kaikki tulivat hyvin surullisiksi kuullessaan tämän. Pöllö jatkoi mystisen viestin tulkitsemista. Minä keksin, minne hän meni. Ko ja oo ja Herttinen. Mitä nyt, Pöllö? Missä hän on? Pahassa paikassa, pelkää. Kuinka pahassa? Asteikolla 1-10. Tämä on paha. Hän on mennyt K-O-U-L-U-U-L Kalloon. Millainen paikka se on? No, jo sen nimestäkin huomaa, että se on kammottava, syrjäinen ja kielletty paikka. Sitten meidän on autettava häntä. Tuotava hänet takaisin, tänne, luoksemme, minulle. Siis pelastusretkelle! Ha-ha-ha! Niin sitä pitää! Miten jaloa! Pitkä ja vaarallinen matka läpi tuntemattoman. Tarvitsette kartan, tietty. Pöllö esitteli suuren tuntemattoman karttaa ja kertoi lukemattomista vaaroista, jotka väijyivät matkalla. Puhumattakaan kallosauruksesta. Tiikeri säikähti pahanpäiväisesti. Kallosaurus. No älkää nyt. Ilman hirviöitä ei ole seikkailua. Pelkkä eväsretki metsikössä. Hohoho, kuinka kadehdinkaan teitä!
kaikki eivät saa kohdata hirveitä kauhuja suuressa tuntemattomassa. On päivä tämän. Te jotakin kohden kun käytte, nyt kaikki lähtemään. Mi varjoissa sua väijy, kohta sen jo näet. Mä tiedän sen, arvaten. Käytte vaaran, kohdaten. Ja kunnian suuren mä kohta näen. Hurraa, en tänne mä jää. On vaara, sä nyt kohdata saat. Sä tarpeellista tarvit, ei turhalaisinkaan. Myös nuo, ja nää, ja tuo, ja tää. Ja varalta varmuuden, myöskin nää. Kun vaaraan sinä katsoa saat. Nuo hirviöt, ne hirveet on kohta uuttavaa. Kun näin, ne näin, mä tään, ne näin. Kun yhdessä kohdataan, taistoja pystyväin. Se on seikkaluista parhain, kun merta kohdataan. Sä huomaat kyllä varhain, mistä vaara tarjotaan. Et väistä sitä laitse, vaikka kuinka mainostaa. Huhhuu, kyllä juu, on sulla naurusuu, kun vaaran sä nyt kohdata saat. Melkein unohdin parhaimman, ette ainoastaan saa pelastaa ystävääne vaarallisimmasta paikasta, vaan vaarallisimman paikan vaarallisimmasta osasta, itse kallon silmästä. Oi, oi. Käy näin, sankari päin, kohta saa Nalle kunniaa. Ja tää matkasi päin on tää. Katso nyt, on selvä karttamme tää. Kun sä reittiä seuraten kulje, et kulaan sä jää. Läpi myrskyn sekä tuulen, minä käyn ja huudon kuulen, sinä itsesi ain köytä. Ja muista, ystävä kuinka käy, jos ei Nalle häntä löydä lain. Anteeksi, minä... Tuo Nalle vain. Se on seikkailuista varhain, kun nyt me kohdataan. Sä huomaat kyllä varhain, mistä vaara tarjotaan. Ehkä liityt mukaan. Ei, ei, ne minkään vaan. Huhhuu, kyllä juu. Näin se käy, hei naurusuu. Kunnia sankarin, näin saa rohkein. On lähdettävä aikaisin. Kirjoitelkaa kuitenkin. Nähdään kai vastakin. Jeppi näin ja vadavin, kun vaaraan. Sä jo kohdata saat. Tervehdin teitä, ja jos ette palaa. Ja niin Nalle Puh ja hänen ystävänsä suuntasivat puolen hehtaarin metsän siihen kolkkaan, jota kutsuttiin suureksi tuntemattomaksi. He olivat lähteneet pelastamaan Risto Reipasta. Kunhan he vain pääsisivät metsän läpi. Sillä pöllön mukaan se vilisi möhköfantteja ja gulaareja. Ja kuka tietää mitä vielä pahempaa? Katsokaa. Kani tutki pöllön karttaa. Ylös alasin kallio. Jos pääsitte tänne asti, on hirviöitä runsaasti. Samassa he kuulivat kammottavan äänen. Tiikeri vapisi peloissaan. Kuulosti isommalta kuin möhköfantti. Lihavemmalta kuin jagulari. On varmaan iso, mulkosilmäinen, torrahampainen kallosaurus. Kallosaurus! He jähmettyivät kauhusta. Mihin suuntaan paetaan? Minne piiloudutaan? Mikä on lyhyt tie kotiin? Puh osoitti metsän keskelle. Uskoisin, tuo tie on hyvä tie.
Lopulta he pääsivät metsän siihen osaan, joka oli täynnä piikikästä orjan tappuraa. Kaikki olivat hyvin peloissaan, etenkin pikku Nasu. Oi voi, tämä ei ole paikka pienelle ja pelokkaalle eläimelle, kuten minulle. Tai minulle. Silloin he kuulivat jälleen pelottavan äänen. He juoksivat niin kauan, että pääsivät pois piikkimetsästä. He seurasivat kartan osoittamaa reittiä, kunnes saapuivat jyrkänteen reunalle, mihin polku loppui. Puh osoitti laakson toiselle puolelle. Mietinpä, olisivatko nuo kielletyn näköiset vuoret ne kielletyt vuoret? Missä Risto Reipas on? Hetkeäkään hukkaamatta viisi ystävystä laskeutuivat laaksoon ja suuntasivat kohti kiellettyjä vuoria. Äkkiä laaksoon nousi sankka sumu, joka esti heitä näkemästä reittiään. Kohdatessaan tämän uuden esteen, he tulivat hyvin surullisiksi. Sitten Nalle Puh muisti, mitä hänen ystävänsä Risto Reipas oli sanonut hänelle juuri ennen lähtöään. Voi, Risto Reipas sanoo, tällaisina aikoina minun on vain muistettava. Muistettava mitä? Kysyi Kani. Minä unohdin. Se oli jotain kuin... Olet pälyilevä kun siedät. Oli mahdotonta jatkaa matkaa tiheässä sumussa. Tiikeri oli jo menettänyt toivonsa. Myöntäkää jo. Ilman Risto Reipasta ei ole toivoakaan löytää häntä. Puh näki edessään luolan sisäänkäynnin. Ehkä voisimme levätä tuolla, kunnes tämä sumu ei ole niin sumuisaa. Seuraavana aamuna, nukuttuaan luolan suulla, seikkaileva ryhmämme meni sisään. Sumu oli haihtunut ja aurinko paistoi kirkkaalta taivaalta. Mutta kun he tutkivat luolaa tarkemmin, he huomasivat kauhukseen sen olevan se kallo, mistä Pöllö oli kertonut. Risto Reipas on vain ton silmässä. Miten me tonne ylös päästään? Puh osoitti jättiläismäisen kallon suuhun ja sanoi. Menemällä tuosta sisään. He kävelivät varoen kammottavan kivikallon suuhun. Mutta siellä on pimeä. Ja pelottava. Emmekä tiedä, mitä sieltä löytyy. Käveltyään pitkään pimeitä käytäviä, he saapuivat suureen halliin. Siellä polku haarautui viiteen eri suuntaan. Nasu oli eniten peloissaan. Mikä tie näistä vie kallon silmään? Puh mietti ääneen. Oi voi, mieti. Jos kaikki menisivät minne toinen ei mene, mieti. Ja yksi minne toiset ei ole. Yritän siis sanoa, että mitä? Jos me hajaannumme. Ja niin he hajaantuivat eri suuntiin etsimään Risto Reipasta. Ensin Kani huusi Ristoa. Risto Reipas! Ja sitten pieni pelokas Nasu. Risto Reipas! Sen jälkeen synkkämielinen Ihaa. Risto Reipas! Juhu!
Ja tietysti myös pomppiva tiikeri. Risto reipas! Kaikki luolan polut veivät suureen halliin, jota ympäröi massiiviset, läpinäkyvät kvartsipilarit. Ainoastaan nallepuu puuttui enää joukosta. Samassa he kuulivat kammottavan äänen. Siinä se on! Siinä se on! Se on kauhistuttavin kallosaurus, mitä olen nähnyt! Ja sen lisäksi ainoa. He juoksivat kauhuissaan pakoon. Mutta sitten tuttu hahmo käveli esiin pilareiden takaa. Sanoiko joku kallosaurus? Se oli Puh. Läpinäkyvät pilarit olivat suurennuslasin tavoin suurentaneet hänen hahmonsa jättiläisen kokoiseksi. Puh juoksi ystäviensä perään. Odota minua, Nasu. He juoksivat, kunnes pääsivät luolan päähän. Katsokaa! Kallon silmä! Samassa he kuulivat askelia ja näkivät varjon lähestyvän kallon silmästä. Peloissaan he luulivat kallosauruksen viimein löytäneen heidät. Tuossa on! Se on! On! Se on! Risto Reipas! He kaikki juoksivat halaamaan Risto Reipasta. Sitten tiikeri selitti, kuinka he olivat etsineet häntä. He olivat onnessaan viimein löydettyä Risto Reippaan. Hei! Etsimässä minua! Pelastamme sinut kallosta! Kallosta? Voi ei! Minä olin koulussa! Kaikki oli ollut pelkkää väärinkäsitystä. Pöllö oli tulkinut Riston lapun epätarkasti. Siitä huolimatta Nallepuh ystävinen löysi Risto Reippaan ja onnellisen lopun.